päädyin silloin siihen omaan tuotteeseen sen takia, että ei tavallaan olisi sitä. No kilpailee sitten joku toinen tekee niin oman näköistä tai sen näköistä, kun tekee, että millä erottuu. Että ei olla sitten niiden samojen tuotteiden kanssa kilpailla kuin kaikki marketit ja kaikki ketjut, koska emme pystytä niihin. Ei pystytä koskaan kilpailemaan eikä kiinalaisten kanssa eikä tuotteiden, vaikka ne olisi vastaavia tuotteita ja näyttäisi hyvältä, niin ei siltikään pystytä, mutta se on tavallaan, ensin se tuntuu uhalta, mutta nyt se on niin kuin tavallaan mahdollisuus, kun pystyy tekemään semmoista, mitä ei vielä kukaan ole niin kuin kerennyt. Tavallaan justiin sitä ei ole tehnyt, vaikka onkin sama tuote, mutta se ei ole samanlainen. Niin se on tavallaan niin semmoinen mahdollisuus ja aina on vähän askeleen edellä sitten sitä seuraavaa. Että koskaan mä muistan, että yhdessä työpaikassa, kun oli aikaisemmin nuorempana, niin aina se sanoi se työnantaja, että ei koskaan, että se on aina perässä, joka on perässä, että ei kannata perässä kulkea ja matkia toisia, että tekee sitä semmoista, mitä vielä toisella ei tavallaan niin just samanlaista ole. No olen tietenkin mulla niin tämän yrityksen kanssa pitää olla yhteistyökumppaneita, ne, jotka tuottaa meille palveluita ja osaamista, ei kaikkea voi itse tehdä. Ja sitten taas me myydään toisille yrityksille. Ja itse olen ollut yrittäjä naisten puheenjohtajana ja meillä on ollut tosi niin tuottava ja näkyy semmoista. Verkostot on tosi tärkeitä, että pystyy, vaikka nykyistä ei enää niin kauheasti ole aikaa, mutta silloin tietyssä vaiheessa, kun tarvii sitä, niin oli paljon yhteistä. Aina toisilta oppii semmoista erilaista, kun jokaisella on omat näkemykset. Ja siinä aina oppii, mitä enemmän on tekemisissä ja eri alojen kanssa. Silti on sama yhtenäisyys. Yrittäminen on tavallaan, niin kuin kaikilla on, jos sanotaan kaupallisesti, niin samat tavoitteet, niin sitten aina kuulee toisilta tai oppii, että ei ole koskaan ollut niin mitään kateutta kenenkään kanssa, päinvastoin aina on niin löydetty yhteisiä ja positiivisia ajatuksia ja sitten kehitetty tavallaan, että mitä jos tehtäisiin nyt ja niin nyt varsinkin on niin puhuttu yhteisistä semmoisista palavereista, että mietitään jotakin asiaa, että miten nyt, että vaikka paikallisesti tai sitten nyt vaikka kun ollaan messuilla, niin siellä tulee aina semmoisia uusia, jotka on ihan muualta ja tekevät vähän. Ja tavallaan näissä luennoissakin, kun minkä yrittäjät tekee, niin aina sieltä löytyy sellaista, minkä jää sitten tuonne mielen päälle, että tuo oli tosi hyvä oivallus, että kannattaa niin miettiä ja miten se toimisi minun yrityksessä ja tavallaan sitten antaa toisillekin. Mä olen aina tykännyt antaa toisille niitä semmoisia, mikä on kokenut itse, että ne on tullut yhtäkkiä vasta oivalluksena, että se on semmoista tietynlaista semmoista puurtamista, kun sitä touhutaan innoissaan ja sitten niin mennään sitä samaa kaavaa myöten ja sitten kun tulee joku oivallus, niin se on niihin pitää aina tarttua heti ja sitten niin kuin tuossa luovuudessa, niin niitähän ei sillä saa sitä uutta tuotetta esimerkiksi, että nyt minulla on maanantaina tai tiistaina aikaa, niin mä teen nyt sen uuden tuotteen. Sehän ei tule koskaan sillä, että sitä tavallaan työstetään, se tulee tuonne takaraan alitajuntaan ja sitten kun se tulee, niin sitten se pitää vaikka yöllä lähteä sitten laittaa ylös, että se muuten seuraavan päivän tohinnoissa sitten hukkuu. Ja kyllä sitten, jos oikein tulee tosi niin hyvä idea, niin sitten se, ei se unohdu vielä sitten seuraavana päivänä. No yhteistyössä on parasta oikeastaan se kun on joku asia, josta kaikki, niin kuin, tavallaan kaikille on se tärkeä ajankohtainen asia, missä halutaan niin kuin, parantaa tai niin on toiveita tai tavoitteita ja me lähdetään sitä kohti, mutta sitten jos monesti olen huomannut, että sitten jos se torpataan tavallaan sitten liian aikaisten, niin se on niin se ikävä, sitten loppuu se halukkuus ryhtyä mihinkään. Mieluummin se, että
hyväksytään ne muukki mielipiteet ja lähdetään vähän niin kuin konsensus tehdään siitä, että miten mennään eteenpäin. Yritetään naisten kanssa silloin, kun meillä nämä junayhteydet loppua paikallisesti, että meillä olisi kokonaan tämä elinkeinon toiminta tällä loppunut, niin me laitettiin sitten tuo rumpa päälle, että adressia alettiin keräämään, kun oltiin kuultu radiossa tosiaan, että nyt loppuu. Sitten on päätetty, hallitus on päättänyt, että lopetetaan kokonaan yöjunat, että se olisi jäänyt tuonne Ouluun asti, että jos enää Rovaniemellekään kulkenut, että sitten linja-autolla sieltä Oulusta tänne päin. Niin eihän se nyt käy ollenkaan laatu. Me ajattelin, että no ei kukaan, eikä tässä kukaan tee mitään, että aletaan nyt jotakin tekemään. Ja sitten oli hyvä ja ympäri Lapin lääni ja sitten lopulta Suomenkin. Kaikki lähti siihen mukaan, että me saatiin niin paljon niitä ääniä ja pari vuotta me käytiin sitä tavallaan yrittäjänaiset ja sitten siihen tuli muutkin, yhteisö tuli mukaan sitten, niin käytiin sitä taistelua ja se oli niinkö semmoinen ponnistus itsekin vielä jälkeenpäin, kun aina kaikki, että sä oot niin ujo ihminen, että miten sä uskallat niinkö lähteä. Mutta se oli se just se yhteinen verkosto ja se voima sitten, mitä se antaa sitten, että uskaltaa, niin tehtiin. Ja olen kyllä hyvillä ja varmaan muutkin meistä on hyvillään.